You helped me through it all, and I'm always yours when you're inside me. I've never needed you. No niin, kiitos erittäin hyvästä kysymyksestä. Et mitkä on mun vaikka top 3 sellaista terveystuotetta tai vaikka ravitsemusvinkkiä tai jotain. Niin mä haluan vastata tähän ensin silleen, että ne tuotteet, ne magic pillit, ei ole se kaikkein tärkein asia. Et paljon tärkeämpää ja vielä tärkeämpää kuin ruoka ylipäänsä mun mielestä on nesteytys. Et silloin kun nesteytys toimii oikein hyvin, eli että sulla on niinku monipuolinen valikoima käytössä hyviä nesteytyksen lähteitä. Siihen nesteeseen kannattaa heittää vaikka suolaa tai elektrolyyttiä joskus mukaan, ettei vaan väkisin juo pelkkää vettä, koska mehän ei koostuta niinkään vedestä, vaan erilaisista niin kuin suolapitoista nesteistä. Niin se on hyvä aina pitää mielessä. Toinen semmoinen älyttömän tärkeä perusasia. Koosta sun elämä asioista, mistä sä oot oikeasti kiksejä fiiliksiä, mitkä päräyttää sua, mistä sä, niin kuin, mitä sä rakastat tai mihin sä ainakin voit rakastua. Et älä mene pelkästään sen objektiivisen niin kuin tiedon varassa. Et senkin takia, mitä ikinä mä sanon tässä, niin just et testaa itse, että tekeekö sulle hyvää, mutta myös just, että niinku rakastatko sä sitä. Ja sitten mä sanoisin, että lisäksi niin on tosi tärkeää niinku kehollisesti pystyä olemaan innoissaan. Eli liikkua. No ei nyt välttämättä tarvi tehdä just punttia, jos et just siitä tykkää. Mutta että jos mulla nyt olisi vaikka joku puhelu, niin voisin mä tässä istua, mutta voisin mä myös koko sen vaikka puhelun ajan niin olla kehollisesti innoissaan. Eli just vaikka hyppiä ja ihan mitä vaan. Siis että miten sä olisit, jos kukaan ei olisi näkemässä. Ilkka Koppelämäki joskus opetti mulle, että hän ainakin joskus sanoi näin, että kun hän teki niin hirveästi töitä, niin hän aloitti aamut tai työpäivät sillä, että hän niin otti 100 tällaista hyppyä. Eli ihan vaan se, että jos sä vähän niin hypit ja ravistat kehoa, niin silloin lähtee lymfat liikkeelle ja sitä ei voi mikään magic pill tai mikään muu terveyskeino tehdä sun puolesta, että joku voi venytellä, joku voi joogata, mutta ihan siis tämmönen meikäläinenkin, tämmönen perusjäykkä suomiäijä, niin pystyy tälle niin saamaan fiilistä kehoon tosi helposti. Et siinä on 3 sellaista paljon tärkeämpää vinkkiä oikeastaan, mutta sitten kuitenkin kun sä oot nyt kysynyt, että onks jotain tämmösiä magic pillejä, onks jotain sellaisia Ollipostin salaisia terveyskeinoja, mitkä olisi ihan päräyttävän toimivia, niin kyllä niitäkin silti on. Mä katsoin, että tämä varmaan olisikin avomaan kutsu. Joo, ei katteettua, ei silleen kiukkua kanssa. Joo, ja siis... Hei, kiitoksia. Kerro, mitä pitää maistua. Me hustamaan ja dokumentoimaan sitä. Okei. Eli nyt kun te halusitte tietää näitä tämmösiä silver bulletteja, tämmösiä special keinoja, mitkä sä voit esitellä sun ystävälle ja sun ystävä kiittää sua, niin tää on näistä mun lempparikeinoista ehkä lempparein, mutta ennen kaikkea kallein ja myös aikaa vievin. Yleensä tällaiset tosi hyvät vaikka terveystuotteet, niin niihin saattaa mennä suurin piirtein europäivässä, voi mennä ehkä 2 euroa päivässä. Tää laite pelkästään Angel Juicer maksoi 1600 ja sitten nää mitä siihen tänään menee, niihin meni aika monta kymppiä rahaa ja tietysti aikaa myös siihen kaikkien hakemiseen ja muuhun. Mutta mä nautin joka hetkestä. Se on jännä, sitä ei ikinä tiedä etukäteen, että mihin sä tykästyt silleen, että sä nautit ihan kaikesta. Joku toinen, kun se pitsi tykkää pyöräilystä, niin se rakastaa kaikkea sitä rassaamistakin. Joku toinen on silleen, että no voinhan nyt ajaa paikasta A paikkaan B, mutta niin en mä, ja ei tää ole niin kivaa, jos joutuu vähänkin täyttää jotain kumaa ja ihan tylsää. Niin mulle tää on tällainen. Mehän kaikki tiedetään, että kasvikset on terveellisiä. Siitä ei ole niin kuin mitään sinänsä hirveästi epäselvyyttä. No, mitä ne kasvisten hyödyt on? No joo, vitsi, A-vitamiinia, B-vitamiini, sitä tätä, vitamiinit, joo, näin. Mä itse ajattelen tämän vähän silleen, että se, mistä mä oon eniten liekeissä näissä, on se neste, mitä niissä on. Ehkä jopa 90%, ehkä jopa enemmän. Tää on taas vähän tällaista, tää ei mene ihan sen mukaan, mitä yläasteella on opetettu kemiasta ja fysiikasta, mutta nykyään tutkitaan veden eri olomuotoja. Siihenkin mä laitan vähän linkkiä, voit tutkia lisää. Käytetään joskus sanaa 4. vaiheen superneste tai easy water tai erilaisia nimiä on tämmöiselle korkean pintajännityksen nesteelle, mitä meidän solut hyödyntää.
Ja mitäs, keho ei saa niin hyvin jostain hanavedestä. Luonnollista vedenlähteistä saa paremmin ja mä uskon, että ehkä kaikkein parhaiten just tosi tuoreesta tämmöisestä elävästä nesteestä. Ja tää on mulle semmonen ihan number one energiapilleri, vaikka tässä ei tule mitään stimulantteja. Ei tule valkosokeria, ei tule kahvia, ei tule mitään sellaista, mikä vähän niin kuin kostautuisi myöhemmin, vaan tää tekee myös pidemmän päälle mulle hyvää. Mehustaan ruvetaan nauttimaan, ja se kannattaa nauttia tuoreena, että silloin siinä on eniten taikaa. Koska näitä videot on niin hauskoja.